tässäkin kokouksessa vielä saamme toivottaa tervetulleeksi Maria-Liisa Tykkyläisen ja Ritu Ylipahkelan. Toivon mukaan olette olleet olleita tässä parin päivän ajan, mutta nyt sitten voidaan jo kiittääkin heitä siitä kaikesta, mitä ovat antaneet, tai mitä Herra on heidän kauttaan antanut meille, jotka on saatu mukana olla eilen parissa tilaisuudessa ja sitten perjantaina illalla siinä ensimmäisessä. Herra, siunakkoon teitä, ja Ritukin on jäämässä siellä eläkkeelle Helsingin kuvioista ja nyt sitten kiertää ympäriinsä, niin ja kuulemma sitten tuota maailmallekin vientiä on, niin Herra, siunakko ja antako voimia. Jumala, armo ja rauhaa teille, ja mekin halutaan Maria-Liisan kanssa kiittää, että olemme saaneet olla täällä. Ja silloin perjantai-iltana olikin mukavasti väkeä ja torillakin oli eilen mukavasti väkeä. Että kiitos Herralle, että tehdään torilla työtä, että sinnehän se pitää mennä, missä kalat on. Että kalamiehet menee sinne kalaa, missä on kaloja, eikö niin? Ja ollaan iloisia, että on saatu olla tässä yhdessä rukoilla ja kiittää Herraa. Ja Maria-Liisalla on tässä nyt sellainen esitys vielä tuosta CD:stä. Ja sitten viulisti tulee, onneksi on noin hieno viulunsoittaja, todella. Eikä tarvii mennä viulunsoittajan katollekaan, saa ihan täällä alttarilla soitella. Niin Maria-Liisa, ole hyvä ja puhu sitten sen jälkeen, ja niin kuin, mitä Pyhä Henki antaa. Maria, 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 enkeli ilmestyi Marialle ja sanoi, sinä olet synnyttävä maailman vapahtaja. Mutta Maria sanoi, enhän minä voi, koska minulla ei ole miestä. Mutta enkeli sanoi, älä pelkää, sillä sinä synnytät maailman vapahtajan. Tapahtui niinä päivinä, että keisari Augustukselta tuli käsky. Kaikki oli verolle pantava. Kukin lähti omaan kaupunkiinsa. Niin menivät Joosef ja Maria. Ja koska tilaa ei ollut majatalossa, he joutuivat talliin, jossa oli seini. Ja siellä syntyi maailman vapahtaja, Jeesus Kristus. Jeesus teki työtä kaikkialla. Hän meni alas painettujen, rikkinäisten ihmisten, sairaiden, köyhien auttajaksi. Mutta Jeesus kavallettiin. Hänet ristiin naulittiin. Hän kuoli kolmantena päivänä, nousi ylös taivaisiin, mutta sitä ennen hän lunasti tuonelan ja kuoleman avaimet. Hän astui ylös taivaisiin, istui Isän kaikki valtiaan oikealle puolelle ja on sieltä tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita. Hän ei tule enää sinne talliin takaisin, vaan hän tulee omiansa noutamaan meitä kaikkia. Hän tulee kuningasten kuninkaana ja Herrain Herrana, meidän vapahtajamme, meidän lunastajamme. Synnytystyössä on monesti tuskia. Kun me joudumme erilaisiin tehtäviin elämässämme, niin me tiedetään, että niin oli myöskin Jeesuksen syntymä ja kaikki ne tapahtumat. Siellä oli monta tuskan tietä. Mutta hän oli aina Isän tahdon mukaisesti elävä. Hän aina muisti sanoa ne merkittävät sanat, Isä, tapahtukoon sinun tahtosi maan päällä niin kuin taivaassa.
Tiedättekö, kun tunnustan tässä suoraan, minulla meni pitkä aika, että ymmärsin tuon sanan, mitä Herra tarkoittaa sillä, että tapahtuu isän tahto. Se kerran avautui niin voimallisesti ja voimakkaasti Israelissa ollessani, koska teimme siellä aika paljon töitä tässä muutamia vuosia sitten. Ja tämä alkoi elää, tämä isän tahto, voimallisesti. Me täällä olevat mietimme tätä asiaa, mikä on sinun elämässäsi ollut se tilanne, milloin olisit tarvinnut tätä sanaa, että tapahtuu isän, taivaallisen isän tahto. Ei sinun tahtosi, ei kenenkään muiden tahto, vaan että sinä noudatat sitä isän tahtoa. Se on joskus koettelemus. Se on erikoinen koettelemus, että sillä isän tahdon tiellä säilyy. Minäkin olen monesti mennyt harhaan ja se johtuu siitä, että en ole ollut rukouksissa enkä kuullut, mitä Jumala puhuu. Mutta viime vuosina, kun on saanut käydä sitä ristin kuoleman tietä, niin on entistä enemmän tullut selväksi, että on noudatettava isän tahtoa. Niin seurakunnassa kuin kaikkialla muualla. Me täällä Ritun kanssa vaelletaan vajavaisina jakamassa sitä sanomaa, joka on isän tahto. Me ei olla jaettu täällä omaa tahtoamme, eikä olla oman tahdon tiellä, vaan tahdotaan olla Jumalan tahdon tiellä nyt, aina ja iankaikkisesti. Ja tähän vielä sanoisin, että me monesti, kun ollaan uskovaisia, niin me ei muisteta näitä, mitä meidän pastori täällä tänään sanoi. Että on tärkeää, että me puhdistaudutaan Jeesuksen veressä. Ja se on tullut ihan jokapäiväiseksi elämässäni. Ja on tietysti ne vaikeat tilanteet, mitä minuakin on kohdannut, jotka minä olen tarvinnut. Ilman niitä vaikeita elämän myrskyjä ja vaiheita en olisi koskaan pysynyt sillä reitillä, mikä on isän tahto. Ne on pitäneet tulla. Ja tänään on suuri kiitoksen aihe siitä, että kiitos Isä tästä seurakunnasta ja kiitos näistä palvelupäivistä, joita täälläkin on saanut tehdä. Se on suurta Jumalan armoa, koska Jeesus kuolemallaan voitti kuoleman ja toi meille elämän, mutta ennen kaikkea Jeesus toi meille sen armon, jota me tarvitsemme joka päivä, tätä ihmeellistä Jumalan armoa. Sitä tarvitaan joka päivä. Mulle tuli tässä toinen Mooseksen kirja 16.17 sana tänä aamuna. Olin valveilla aika pitkään tuossa aamupuolella. Jonkun puolesta piti rukoilla, jonkun ihmisen puolesta. En tiedä, kuka hän on, mutta se tulee joskus selville tai ei tule selville. Se on riippuu Jumalan tahdosta. 17. luku vettä kalliosta. Koko israelilaisten seurakunta lähti liikkeelle Siinin autiomaasta ja kulki pysähdyspaikasta toiseen Herran käskyn mukaan. Huomatkaa, tässäkin on, että Herran käskyn mukaan he kulkivat. Silloin he olivat juuri sillä oikealla tiellä, isän tahdon tiellä. Sinua pyydetään tänäänkin kulkemaan. Älä lähde oman tahtosi tielle, vaan pysy sillä tiellä. He leiriytyvät Refidimiin, mutta siellä ei ollut vettä kansalle juotavaksi. Kansa nurisi Moosesta vastaan ja sanoi, antakaa meille vettä, että saamme juoda. Mooses vastasi heille, miksi te riitelette minun kansani? Miksi kiusaatte Herraa? Mutta kansalla oli siellä jano ja se halusi vettä. Ja nyt me tullaan siihen kohtaan, että halusi vettä. Me tarvitsemme vettä, elävää vettä, mutta me tarvitsemme myöskin elämän vettä. Me tarvitsemme elämän vettä, joka on tärkein. Ja siitä elämän vedestä syntyy ihmeellisiä asioita, sillä koen, että se oli Jumalan antamaa elämän vettä, kun tästä edetään.
Ja kun sitten tapahtui näin, että mennään tuonne kohtaan 4, silloin Mooses huusi avukseen Herraa, kun tämä napina oli. Että me aina alkaisimme huutaa Herraa avuksi silloin, kun on se vaikea taistelun kohta elämässä. Mitä minä teen tälle kansalle, kohta he kivittävät minut. Herra vastasi Moosekselle, mene kansan edellä ja ota mukaasi Israelin vanhimpia. Tässä huomataan, miten tarkka on Jumalalla ollut tämä järjestys silloin. Israelin vanhimpia piti ottaa mukaan. Ota käteesi sauva, jolla löit niiliä, ja mene. Minä seisoin siellä edessä Horebin luona olevalla kalliolla. Lyö kalliolta, niin siitä lähtee vettä ja kansa saa juoda. Mooses teki niin Israelin vanhempien nähden. Hän antoi sille paikalle nimet Massa ja Meriba, koska israelaiset riitelivät siellä ja kiusasivat Herraa. Onko Herra meidän keskellämme vai ei? Näin on, mutta Jumala tarkoitti tällä sanallaan, että niiden riitojen on lähdettävä ja poistuttava. Ja elämän vesi on se vesi ja pyhä henki on, joka meille ilmoittaa, että uskovaisin ei sovi riidellä missään vaiheessa. Tänään me ollaan tultu tuohon vesilähteen luokse ihmeellisellä tavalla. Miten me pääsimme siihen vesilähteelle? Se oli tuo osuus tuosta Mariasta ja synnytyksestä. Ja kun Jeesus oli sitten viimeisellä tehtäväalueellaan, Jeesus huusi kovalla äänellä, joka uskoo minuun, ei usko minuun, vaan lähettäjääni. Ja hyvä tapa tietysti on minun tässä käydessäni näitä Raamatun kohtia. Niin tämä on Johanneksen mukaan 12. luku, mistä puhun nyt, ja 44 jae. Sitten tulee 45. Joka näkee minut, näkee lähettäjäni. Minä olen valo, ja olen tullut maailmaan siksi, ettei yksikään, joka minuun uskoo, jäisi pimeyteen. Jos joku ei noudata minun sanojani, vaikka on ne kuullut, en minä häntä tuomitse. Me ollaan puhuttu täällä tästä kaikesta, että meillä ei ole tuomiovaltaa. En ole tullut tuomitsemaan maailmaa, vaan pelastamaan sen. Se oli Jeesuksen sana. Jos joku torjuu minut, eikä ota sanojani vastaan, hänellä on kyllä tuomarinsa. Se sana, jonka olen puhunut, tuomitsee hänet viimeisenä päivänä. Sitten minä menen tuonne toiseen kohtaan Johanneksen evankeliumin mukaan. Tähän 34. Ihmiset sanovat Jeesukselle, me olemme laista oppineet, että Messias pysyy ikuisesti. Kuinka voit sanoa, että ihmisen poika on korotettava? Kuka tämä ihmisen poika on? Jeesus sanoi heille vielä, hetken aikaa on valo teidän keskuudessanne ja keskellänne. Kulkekaa niin kauan kuin teillä on valo. Me saadaan kulkea niin kauan vielä, kun meillä on valo täällä maailmassa. Mutta me tiedetään ihan tarkkaan, että joskus tulee se pimeyden aika. Ja meidän pitää kulkea valossa, ettei pimeys saisi teitä valtaansa. Joka kulkee pimeässä, ei tiedä, minne valo on menossa. Niin kauan kuin teillä on valo, uskokaa valoon, jotta teistä tulisi valon lapsia. Me halutaan olla Jumalan lapsia ja kulkea siinä Jumalan antamassa valossa ja vapaudessa tänäkin päivänä. Ja tämän sanottuaan Jeesus poistui silloin pois. Ja menen sitten tähän kohtaan, kun Jeesus sanoi heille, hetki on tullut, ihmisen poika kirkastetaan. Mä menen siihen perjantain kokouksen aiheeseen vaan lyhyesti. Totisesti. Totisesti, jos vehnän jyvä ei putoa maahan ja kuole, se jää vain yhdeksi jyväksi. Mutta jos se kuolee, se tuottaa runsaan sadon. Joka rakastaa elämänsä, kadottaa sen, joka tässä maailmassa panee alttiiksi elämänsä, saa osakseen ikuisen elämän. Ja sitä minä teille korostan, että ollaan tässä maailmassa
niin että me päästään siihen ikuiseen elämään. Se on kaikkein parasta meidän elämässämme. Jos joku tahtoo olla minun palvelijani, seuratkoon minua. Missä minä olen, siellä on oleva myös palvelijani. Ja Isä kunnioittaa sitä, joka palvelee minua. Kiitos Herra, että mä saan päättää oman osuuteni tähän. Herra, mä haluan siunata seurakuntaa. Antakaa anteeksi. Mulle tulee murtava voima. Kiitos Jeesus, että kosketa kaikkia täällä olevia. Kiitos Herra. Ole rakas Jumala, sinä vaietat sellaisia, mitä ei tarvitse. Kiitos Herra, että sinä olet pelastaja Jeesus. Kiitos Herra, että sinä olet vapauttaja. Kiitos Jeesus, että sinä vapautat tämänkin rakkaan veljen, joka täällä on. Kiitos Isä, että sinä olet kaikki valtias, pyhä Jumala. Ja sinä rakastat. Jumala sanoo, että hän rakastaa sinua, veli, sillä Jumalan rakkaudella, jos vain kuuntelet häntä. Ja Herra, siunatkoon tätä seurakuntaa, seurakunnan paimenta, vanhimmistoveljiä, kaikkia seurakunnan jäseniä, kaikkia ulkopuolisia, jotka ovat tänne tulleet. Minä siunaan sinut ja kaikki Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Joo, ja tässä on vielä rukous kavereita. Jeesus, vapauta hänet nettiriippuvuudesta. Kiitos Jeesus. Äidin rukous Joonin puolesta, että hänen opiskelut alkaisi sujumaan ja hän saisi ja vapautuisi. Herra, vapauta tämä kaveri tästä nettiriippuvaisuudesta. Äiti oli tuskassa ja pyysi tämän rukouksen eilen. Kiitos Herra, että sinä vapautat muistakin siteistä, alkoholista, tupakasta, kaikesta. Herra, sinä voit todella vapauttaa. Sinulla on mahdollisuus vapauttaa Jeesuksen nimessä. Niin, ja sitten on kierretty tosissaan, ja ajatelkaa, että siellähän oli sellainenkin kaveri, yksi sanoi sitten, kertoi kansanedustajalle, että hänellä oli ainut puhas paperi, verokirja, kun ei tullut töitä tehtyä, ja oli rikosrekisterissä hänen kirjansa. Ja niin kuin minullakin silloin nuoruudessa, vaikka on hyvästä kodista, minä olin meidän se suvun musta lammas. No nythän mä olen melkein valkoisin. Nythän niitä on serkkuja pelastunut ja siskot ja veljet on tulleet uskoon. Ne näki niin suuren muutoksen, että niitä oli pakko pelastua. Kun suvun kaikista juhlista vietiin aina sammuneena pois, niin kyllä ne näki ja sanoi, että eihän tuolla palaa enää norttikaan suussa. Ja nyt se kertoo Jeesuksesta ja suvun hautajaisissa ja kaikissa. Pistivät aina mun puhumaan, kun pappi oli ensin pitänyt laverellu, mitä laverteli. Onhan meillä hyviäkin pappeja, mutta minä puhuin hengellistä. Ja mä sanoin, että sukulaisille, että opeta meitä laskemaan päivämme oikein, että saisimme viisaan sydämen. Psalmissa 90 sanotaan. Että se, että on tärkeää meidän ajatella näitä ikuisuusasioita. Ja täällä Raamatussa sanotaan Jesajan kirjassa tällä tavalla, Jesaja 61 sanotaan, Herran henki on minun päälläni, sillä Herra on voidellut minut julistamaan ilosanomaa nöyrille. Hän on lähettänyt minut sitomaan särjettyjä sydämiä, julistamaan vangituille vapautusta ja kahlituille kahleiden kirpoamista. Julistamaan Herran suosion vuotta ja meidän Jumalamme kostopäivää. Hän on lähettänyt minut lohduttamaan kaikkia murheellisia. Panemaan Sionin murheellisten päähän juhlapäähineen. Tuhkan sijaan antamaan heille iloöljyä. Murheen sijaan ja ylistyksen viitan masentuneen hengen sijaan. Ja heitä kutsutaan vanhurskauden tammiksi, Herran istutukseksi. Hänen kirkkautensa ilmoittaus. Siis Herran henki on meidän päällämme. Se on muuten tärkeää, että me tiedostamme sen, että me ollaan pyhällä hengellä ja tulella täytytty. Jumala haluaa, että me täyttyisimme pyhällä hengellä ja tulella. Ja henki on se, joka eläväksi tekee. Että Jumala ei ole kuollut Jumala. Hän on kaikkivaltias, kaikki tietävä, kaikkialla läsnä oleva. Ja hän on kiinnostunut jokaisen meidän elämäntilasta. Hän on kiinnostunut jokaisen meidän kulkusuunnasta, mihin me olemme matkalla.
Siis Kristuksen käsivarsi ojentuu meitä jokaista kohden. Ja jos sinä olet tullut itku sydämessä tähän tilaisuuteen, jos sinä olet murheellinen elämässä, me elämme täällä maan päällä, meillä on monia koettelemuksia, monia kärsimyksiä. Me saamme elää, koska me olemme täällä maan päällä. Ja Jeesus oli kiusattu samalla tavalla kuin mekin. Mutta hän voitti sen kiusauksen. Hän voitti ne kiusaukset. Sen takia hän voi kiusattu ja auttaa. Ja hän todella haluaa, että meille tuli sellainen tuli sydämeen. Mä oon oikeastaan halunnut valvoa omaa tilaa sellaista, että ei tulisi niinku sellaiseksi varisealaiseksi, eikä pitäisi mitään naamareita. Koska Jumala tuntee meidät. Jumala näkee meidän sydämme. Ja se on, kun paljon saarnaa ja julistaa ja kiertää, niin sitä pitää niinku valvoa sitä omaa hengellistä tilaa. Ei tämä evankelista virka minua pelasta, vaan Herra kysyy minulta, rakastatko sinä minua? Jeesus kysyi Pietarilta, kun Pietari oli kieltänyt mestarinsa, vaikka hän oli kulkenut monta vuotta Jeesuksen seurassa. Hän oli nähnyt kaikki nämä ihmeteot, mitä Jeesus teki. Niin hän kysyi, rakastatko sinä minua? Kun hän hiilivalkealla kielsi vapahtajansa, hän kielsi mestarin. Ja Jeesus tunsi Pietarin. Minkälaista tekoa Pietari on. Ja Pietari vielä muistaa sitten, kun hän siellä kielsi. Ja hän rupesi itkemään sitten. Ja mä oon monta kertaa ajatellut, mitä tuo Pietari itki sitten siellä, koska hän oli kieltänyt Jeesuksen. Hän oli epäonnistunut. Hän oli kieltänyt vapahtajan, vaikka hän näki kaikki ihmeteot. Ja Jeesus hän sanoi, että ennen kuin kukko laulaa, niin sinä kiellät minut. Hän tiesi, mitä tekoa Pietari on, mutta Pietarilla oli vilpitön sydän. Hän teki parannuksen. Ja kun hän sai, veljet oli yläsalissa, he olivat siellä yläsalissa, missä mekin ollaan Israelissa kävijät käyty, niin siellä he rukoilivat ja he täyttyivät pyhällä hengellä ja tulella. Ja kun seurakunta syntyi, Pietari saarnasi, 3000 ihmistä tuli uskoon. Siis Jumala on suuri Jumala. Jumala haluaa tehdä uusia asioita. Jumala haluaa tehdä jokaisen meidän elämässämme uusia asioita. Jumala vain odottaa, että me antautuisimme hänelle. Tämä kokous on kohta historiaa. Ja me tarvitsemme uusia voiteita, uutta tulta. Uutta Jumalan tulta. Jumala ja tuli kulkevat aina yhdessä. Palava pensas meti Moosesta, palava seurakunta vetää hukkuvia. Ja niin kuin täällä puhuttiin siitä, mä olin iloinen, kun me oltiin tuolla rukoilemassa. Teillä puhuttiin rukouksesta ja joitakin ajatuksia laitoin tuosta rukouksesta. Niin kuulkaa, Johanneksen evankeliumi 4.24 sanotaan. Jumala on henki, ja siksi niiden, jotka häntä rukoilevat, tulee rukoilla hengessä ja totuudessa. Hengessä ja totuudessa. Ja mä iloitsin, että teillä on ennen kokouksia, aina teidän paimen tulee tänne rukoilemaan, ne ihmiset, jotka pääsevät. Ja toisille annetaan erikoisesti. Mäkin tunnen meidän seurakunnassa, jotka rukoilevat tälläkin hetkellä, määrätyt Saalemin tulimummot rukoilevat tämänkin kokouksen puolesta. Eille tuli viestejä, että he muistaa Marja-Liisaa ja sinua. Ja niin kuin Raamattu lupaa, että kuormasto saa saman palkan. Jokaisella on oma tehtävänsä. Ja minä olen tosi iloinen siitä, että mulla on esirukoilijoita eri puolilla Suomea. Ei olisi jaksanut varmaan monia vuosia tehdä Jumalan valtakunnan työtä kovalla saralla. Sellaisella saralla, missä tosissaan siellä ei evankelista päätä taputella. Mutta sitten lopulta, kun tällaiset gangsterit pelastuvat, niin sitten ne rupeaa taputtaa ja ne tulee muuten parhaiksi auttajiksi. Ne on sitten katutyössä ja muussa mukana. Kerrankin me järjestettiin Hakaniemen torille, mulla oli eilen
valokuvat nyt ne jäi tuonne majapaikkaan sinne vielä, kun lähdetään sitten Kuopioon ja huomenna menen Helsinkiin. Siellä näytinkin valokuvia Hakaniemen torin kokouksesta. Me järjestettiin meidän seurakunnan pastorit ja kaikki oli siellä torilla. Ja järjestettiin, että annetaan heille lettuja, iso lettupannuki. Yksi veli teki sellaisen tosi suuren lettupannun. Ja Raimokin tietää, kun on siellä mun tiimissä, tietää sellaisen lettupannun. Niin 1000 ihmistä tuli ja 1000:lle saatiin takit ja eduskunnasta talvitakit ja kaikki. 1000 ihmistä tuli ja julistettiin evankeliumia. Mutta sitten ihanaa, kun teidän torilla on tietysti vähemmän väkeä. Onhan Hesassa nyt 700 000, vähän yli 800 000 taitaa olla nyt. Jatkuvasti lisääntyy. Siellä pitää porukkaa ollakin. Ja se on hyvä, että lähtee ulos. Sitten psalmissa 62 ja 9 sanotaan, luottakaa aina Jumalaan, tuokaa hänen eteensä kaikki, mikä sydäntänne painaa. Jumala on turvamme. Et silloin, jos meidän sydäntä painaa tänäkin päivänä, niin ei kannata jäädä kiertelemään ja ajattelemaan sitä, vaan tuomme Herralle kaikki, hänen alttarillaan. Tuomme, mikä meidän sydäntämme painaa. Ja sitten, jos on seurakunnassa luotettavia ihmisiä, niin voi kertoa, että rukoile minun puolesta. Mistä kaksi sopii maan päällä? Kuulkaa, me tiedämme. Yhdellä uskovassa kodissa hän sanoi, me soitin hänelle, että saanko kertoa tänä päivänä, en nimiä sano. Helsingissä oli sellainen perhe, isä ja äiti, vakaita kristittyjä. Ja ajatelkaa heidän tyttärensä, joka oli lapsena uskossa, niin joutui huumeisiin. Ja sitten meni sellaisen huumedillerin kanssa, joka myi huumeita avioliittoon. Ja kuulkaa se mies, sitä Helsingissä oli sanottu, että jos et maksa huumevelkoja, koko perhe katkaistaan niillä sormet ja kaikki. Siellä on kovaa peliä. Niin ja kuulkaa, me laitettiin rukoustaistelu. Tämä äiti on minun ystävänsä, soitti minulle ja Marja-Liisalle, silloin oltiin eduskunnassa. Soitti, että ruvetkaa rukoilemaan. Ja me ruvettiin rukoilemaan, kuulkaa, tuo perheen puolesta ja laitettiin 30 rukoilijaa, sellaisia tiedettiin, kenellä on rukouksen lahja. Ja me laitettiin yövartiot oikein, että eri aikana, että koko vuorokausi oli vartio. Ja tiedättekö, me rukoiltiin 3 viikkoa. Ja tiedättekö, ne vapautuivat ja me saatiin apua ja saatiin ne hoitoon. Ja niillä oli lapset otettu pois kotota. Tänä päivänä kaikki lapset on kotona. Ja käytiin tämä rukoustaistelu. Ja minä muistan, kun minä pelastuin siellä Vihreän Keitaan T-tuvassa. 2 vuotta ne mummot rukoili siellä eri kirkoista, oli ruotsinkielisiä ja kaikkia suomalaisia kristittyjä. Ne rukoili 2 vuotta, että minä pelastuisin. Ja 2 vuotta ne rukoili, että tuo pysyisi marakatti uskossa. Niin, nyt näette, että ne rukoukset kannatti. Siis rukous on A ja O Herran Jumalan valtakunnan työssä. Se on se, että me rukoillaan. Ja kenelle on annettu se rukoustehtävä, niin joillekinhan seurakunnassa on annettu, eihän seurakunta muuten pysty. Kaikki voi rukoilla, mutta erikoisesti joillekin annetaan rukoustehtävä. Matteus 5:44, mutta minä sanon teille, rakastakaa vihamiehienne, rukoilkaa vainoijenne puolesta. Matteus 5:44. Me pidimme operaatioyötä. Tämä meidänkin seurakunnassa on pidetty sellainen, että eri kirkoista tuli nuoria ja vanhempia, nuoret tuli laulamaan. Ja siellä pidettiin operaatioyö, koko yö otettiin, kaikki ne pidettiin ja siellä oli vahtimestarit ja kaikki. Ja kadulta haettiin sitten väkeä. No sitten sinne tuli keskustelemaan eräs muslimimies. Hän tuli sitten juttelemaan ja mä huomasin, että ne nuoret uskovaiset siinä eri kirkkokunnista seurailin, koska se akti oli mun ja Leena Metsämäen vastuulla ja meidän seurakunnan tiimin vastuulla.
me seurattiin, miten nämä puhuivat. Ja ne kauheasti huusi sille Raamatusta, ja tuo sun Korani on väärä, sillä oli Korani mukana. Tuo Korani on väärä, ja tuo on väärä, ja kauhea hyökkäys oli. Eihän miekkalähetystä tarvita. No niin, sitten mä sanoin niille, että saanko mä tulla siihen juttelemaan. Olkaa pikkusen aikaa hiljaa, että en sen takia, että mä jotenkin viisas olisin, mutta kyllä kai katutyössäkin viisautta tulee, kun paljon tekee. Ja kaltapää kauttahan parhaat opit tulee, koska tekee jokainen virheitä, joka jotakin tekee. No mä käyn juttelemaan ja sitten mä otin sellaisen sellainen oikein ihana raamattu minulle, sen, missä oli kullatut nämä. Mä olin saanut sen omalta työryhmältä, tai mä sain oikeastaan 3 raamattua. Koska mullehan on tärkein tämä raamattu evankelistalle ja meille kristitylle kaikille. Ja sitten mä sanoin sille kaverille, että kuule, että vaihdetaan. Että minä annan sulle tämän ihana, vaikka mulla on täällä kuule, mä tiesin, että se on rakas. Mä sanoin, että anna sinä se mulle se Korani. Ja rupea sinä lukemaan tätä raamattua. Ja tiedättekö? 3 kuukautta kaveri luki raamattua. Tuli sanomaan, että minä tulin uskoon. Mies sanoi, että minä tutkin sitä sinun raamattua ja heitin sen sitten vekeen. Koska minä uskon tähän raamattuun. Et monta kertaa me kristityt ajatellaan, että kun meillä on tämä usko ja me ollaan, niin me tiedetään kaikki. Eihän hän ole muuta lukenut kuin lapsuudesta saakka sitä Korania. Hänet on jo lapsena, pienenä opetettu siihen. Et monta kertaa me ollaan niin oikeat tietäviä, että se on vaatii kärsivällisyyttä. Ja kyllähän virmoissakin tehdään kuule työt sillä tavalla, että siellä saadaan opetusta. Monethan käy niin huippuvirkamiehet ja kaikki käy kaikilla aloilla, sairaanhoito. Kaikilla aloilla käydään koulutusta, niin kyllähän meidänkin kannattaa jotakin niin kuin ajatella. Ja järjen käyttöhän ei ole tässä hommassa kielletty. Et se on hyvin tärkeää se, että me niin kuin kysytään, että millä tavalla me voitaisiin. Et tällainen ihminen ei ole kuullut. Meidän pitää ymmärtää, että ei se ole kuullut. Mä oon saanut monta voitettua ihan sillä, että mä annan niin kuin pikkusen periksi. En minä syntiin nähden ole. Mä oon siihen tuon selkeästi sanoman. Mutta määrätyt asiat pitää katsoa läpi sormien. Eikä heti mennä huutamaan niille, tee parannus, tee parannus. Ja vielä paha on se, jos raamatun lauseita vetelee jatkuvasti niille ihmisille. Niin kyllähän ne ajattelee, että nuo on niin höyryhattuja, että ei noita kannata kuunnella. Koska Jumala on antanut meille järjen. Ja Jumala antaa, että rakkaus on, Jumalan rakkaus on tehokkaina se. Tehokkaina se. Kannattaa kuunnellakin niitä ihmisiä. Sitten Luukas 4:38. Hän nousi, meni synagogasta Simonin kotiin. Ja Simonin anoppi sairasti kovaa kuumetta. Ja he rukoilivat Jeesusta hänen puolestaan. He rukoilivat Jeesusta ja hän parantui. Niin, että rukous on A ja O. Sitten Luukas 10:2. Satoa on paljon, mutta sadon korjaajia vähän. Pyytäkää siis Herraa, jolle sato kuuluu, lähettämään väkeä elonkorjuuseensa. Siis kannattaa rukoilla, että elonkorjuuseen rukoillaan näitä työmiehiä. Se on hyvin tärkeää, että tulee työmiehiä. Minä ymmärsin ainakin sen, että kun Jumala kutsui minut Jumalan valtakunnan työhön, niin ei se kutsunut ihan haaveilijaksi. Kyllä se niin kuin kutsui, että tee duunia, tee niin kuin töitä. Et tällä saralla on valtavasti töitä. Ja Helsingissä on valtavasti töitä. Mä oon käynyt monissa kouluissa, lukioissa. Ja tuolla Kuopion yliopistossakin Maria-Liisa järjesti, että olin lääkäreille puhumassa evankeliumia ja päihdetyöstä. Että Jumala avaa ovia, jos me ollaan ahkeria. Ja jokaiselle tietysti annetaan erilainen tehtävä. Eihän kaikki tee samaa työtä. Mutta että on uskollinen siinä työssä, minkä Jumala antaa. Jumala antaa. Sitten.
Luukas 22.32. Mutta minä olen rukoillut puolestasi, ettei uskosi sammuisi. Luukas 22. Ja tämä oli Pietarista kysymys. Ja Pietarin usko ei sammu. Ja muistakaa, jos me ollaan joskus väsyneitä rukouksessa, vapahtaja, Jeesus on varsinkin uskovien vapahtaja, hän rukoilee meidän puolestamme. Hän rukoilee meidän puolestamme silloin, kun me ollaan väsähtäneet. Hän on meidän vapahtaja. Ja jokaisellahan meillä on joskus väsymystä. Täällä ajassa on monenlaista kärsimystä ja koottamusta. Mutta me ollaan voittajan puolella. Sitten Jaakob 1 ja 5. Jos kuitenkin jotakuta teistä, joltakulta teistä puuttuu viisautta, pyytäköön sitä Jumalalta. Hän on saava pyytämänsä, sillä Jumala antaa auliisti kaikille ketään soimaamatta. No kyllä, kun me oltiin eduskunnassa töissä, niin kyllä minäkin aina rukoilin. En minä siellä valtiosalissa joka päivä kävelin valtiosalin läpi sinne ruokasaliin. No enhän mä siellä hirveästi huutanut, että halleluja, halleluja. Eihän se ollut herätyskokous. Se oli mun duunipaikka ja työpaikka. Mutta kun ne tuli monta kertaa meidän huoneeseen puhumaan, Marja-Liiselle ja mulle. Sieltä tuli ministerit ja monet tuli, kuule, eikä me puhuta niistä, ketkä tuli, mutta tulivat. Ja pyysivät esirukousta. Ne näkivät. Ja minua siunas, kun täällä joka vuosi on pietty riitanpäivät tuolla Saalemissa. Marja-Liisa on niissä ollut mukana. Siellä tulee meidän seurakunnasta. Siellä on pidetty riitanpäivät. Ja mä oon kutsunut eri kirkoista ja nytkin, niin viimeksi oli Eero Heinäluoma. Ja mua siunasi ja itketti, se on vielä nauhalla ja on valokuvaakin, sä näit meidän majapaikassa, näytin. Ja hän sanoi, että tulin Ritun päiville sen takia, että Marja-Liisa ja Ritu näyttivät elämällään, että he ovat kristittyjä ihmisiä. Se on kaikki nauhalla. Minusta se oli, en minä ole kuvitellut, että me ollaan. Mutta ei me siellä kilistelty niitä samppanjalaseja. Jatkuvasti ja siellä olisi saa. Mä sanoin, että miltä se tuntuisi, jos mulla on samppanjalasi tuossa. Niin miltä se tuntuisi? Kato, kun kiintiö on täynnä. Ja sitten mä neuvon, kerron täällä yksi päivä. Minulle yhden. Minulle yksi päivä. Tämä on niin kuin hirveän hyvä. Tämä on. Siellä kävi Alkon edustajat siellä. Ja sitten yksi ministeri sanoi, että Ritu, haluaisit sä puhelimille tällaisen. Ja tuossa on jäljet. Ja sitten siinä luki tietysti Alko. Alko virma. No mä sanoin, että mites mä menen Saalemiin saardaamaan, kun mulla on Alko maidos. Ja mä oon entinen juoppo. Leikkaa se pois. Ja se ministeri heti tajusi sen, että leikkaisi pois sen tuosta Alko-sanan. Niin mä sanoin, että alkopullossa lukee Ritulla loppu. Niin se, että kaikissa voi pienessä olla todistaja. Ei täydellinen kukaan ole. Mutta pienessä voi todistaa. Että minä en joo, eikä tykkylän. Ja silloin ne kunnioittaa sitä. Minä muistan, kun jotkut kansanedustajat tulivat meidän kanssa syömään. Ja sitten kun kaverit rupesivat härskiä juttuja puhumaan tai jotakin rupesivat kiroilemaan, niin ne pyysivät meiltä anteeksi. Anteeksi, Ritu ja Marja-Liis. Eikö hyvä? Ne tiesivät meidän arvomme. Että ei me naurettu heidän pöljille jutuille. Ja sanottiin, että me ei haluta edes kuunnella noita. Sitten Jeremian kirjassa 29.11. Sillä minä tunnen ajatukseni, jotka minulla on teitä kohtaan, sanoi Herra. Rauhan eikä turmion ajatukset. Minä annan teille tulevaisuuden ja toivon. Matteus sanoo 19.20. Tule ja seuraa minua. Sitten Johannes 14.2-3. Minun isäni kodissa on monta asuinsijaa. Jos ei niin olisi, sanoisinko minä teille, että minä menen valmistamaan teille sijaa. Ja vaikka minä menen valmistamaan teille sijaa, tulen minä takaisin ja otan teidät tyköni, että tekin olisitte siellä,
missä minä olen. Että me ollaan matkalla taivaan valtakuntaa. Me ollaan matkalla taivaan valtakuntaa. Ja meille jokaiselle on annettu siellä oma paikka. Ja se, sinä, joka et tunne vielä Jeesusta, niin sinua kutsutaan ristin juurelle. Risti on vielä anteeksi antamuksen keskus. Ristillä suoritettiin lunastus ja pelastus. Jeesus Kristus vuodatti verensä meidän syntiemme tähden. Olet sinä sitten suurisyntinen tai pienisyntinen, Herra kysyy, oletko sinä syntiä tehnyt. Ja jos vanhus lankeaa, niin hän voi myöskin nousta. Ja sitten rukouksesta vielä, että sitten rukouksen eri muotoja. Filippiläiskirjassa 4 ja 6 sanotaan, saattakaa aina se, mitä tarvitsette, rukoillen, anoen, kiittäen Jumalan tietoon. Ja tiedättekö mitä? Tänä päivänä helluntalaiset, luterilaiset kristityt, vapaakirkolliset, pelastusarmiat, baptistit, kaikki kristityt tarvitsee sitä, että tulisi taivas kanavalle. Ja ei kulkisi aina, että kun mato on matkomaus vaan nyt, ja kyllä, ja aina kun tulee negatiivinen. Tiedätkö, kun mä aamulla kävelen siellä Helsingin lähellä Saalemia, asun ja kävelen sinne työpaikalle, niin sitten siinä Saalemin lähellä asuu yksi sisar. Ja sitten se aina tuli mua vastaan, se tiesi, että milloin mä tuun töihin, niin sitten se kuule, aina puhui negatiivisia asioita. Aina negatiivista. No sitten se sanoi, että mitä varten sä Ritu menit kävelemään aina toiselle puolelle katua. Niin mä sanoin, että mä en viitti pilata päivää, että kun aamulla tuun töihin, niin kun sä aina puhut vaan negatiivisia asioita, niin mä ajattelin, että mä vilkuttelen täältä vaan iloisesti sulle, että mieti miksi. Ja sitten se kuule, tein sitä melkein kuukauden, niin hän sanoi, että hän tuli minun puolelle katua. Mä ajattelin, että ai miten se, no sanoin, että mä tulin nyt tekemään parannusta, että mennään tuonne alttarille rukoilemaan, että kun minä olen aina syöttänyt sulle negatiivista, niin minä sanoin, että aina kun minä näin ja vilkutin sulle, niin mä siunasin sua. Että ei mulla ollut mitään vastaa, mutta minä vaan sanoin, nostahan toi sisko kuule kiitos kanavalle. Että anna sen kuule lopettaa nuo höpötykset. Ja niin, kuule rakkaudella. Mutta eikö se ollut hyvä konsti? Hyvä konsti. Mutta mä vilkutin aina iloisesti. Ja kun ne tuntee minut, minä olen kasvanut Saalemissa, niin ne tuntee, niin ei ne suuttunut. Ne tietää, että en minä heitä vastaa. Mä vaan rukoilin, että ota kantturat pois häneltä. Sitten Efesolaiskirjeessä, kiitos lukuus 5.20. Kiittäkää aina ja kaikesta Jumalaa, sillä meidän Herramme Jeesuksen nimessä. Isää, meidän Herramme Jeesuksen nime, Isää, kiittäkää. Efesolais 5.20. Sitten on ylistys, psalmissa 34 sanotaan. Minä tahdon aina ylistää Herraa, lakkaamatta laulaa hänelle kiitosta. Herran hyvyyden tähden minä ylistän itseni, onnelliseksi. Kyllä mä huomaan, että jos tulee negatiivisia ajatuksia, sen oppii, kun mielensä luovuttaa myöskin Herralle. Luovuttaa mielensä. Niin silloin, jos tulee sellaista niin kuin pahaa, niin mä sanon, että Herra, kiitos, että sinä annat hyviä ajatuksia. Herra auttaa. Joo, se kauheata, jos evankelista on ilosanoma tuo ja aina nutru suunnan. Voi kerta kaikki, kun pitää tännekin tulla puhelemaan. Sitten lopettaisi virkansa, jos ei kerran tykkää hommasta. Mutta minä vaan tykkään. Tykkään. Ja varsinkin Jeesus tykkää. Ja sitten rukoilkaa lakkaamatta, sanotaan ensimmäisessä Tessalonikaiskirjeessä 5. Sitten on sanaton rukous. Et silloin, jos ihminen on oikeastaan väsynyt, jos on väsynyt, ja sä et jaksa rukoilla, jos on sairas tai muuten, niin eihän Jumala vaadi. Eihän Jumala vaadi meiltä, että meidän täytyy hampaita kiristellä, että meidän on pakko. Silloinhan me ollaan lain alla. Armon varassa on hyvä kylpeä joka päivä. Että me ollaan lain alla, niin sanaton rukous, psalmi 37:7. Ole ääneti Herran edessä. Odota hänen apua. Meillä on ollut Maria-Liisan kanssa, kun oltiin eduskunnassa, niin
Pyhä Henki puhui ja sanoi hänelle monta kertaa, kun työt loppu ja asuttiin lähellä silloin Hakaniemessä. Hänen virka-asunto oli siellä. Niin sitten kuulen, niin hänelle tuli, että nyt pitää mennä johonkin sairaan luokse. Nyt pitää mennä jonkun sairaan luokse rukoilemaan. Ja minulle tuli, että Pyhä Henki sanoi, että meidän vanhemmistoveljen luokse pitää mennä sinne. Ja minä tiesin sen osoitteenkin, Vuosaareen mennä. Ja hän olisi joutunut sydänleikkaukseen. Hän olisi joutunut sydänleikkaukseen. Ei vielä tänä päivänä, hän on 80-vuotias. Me käytiin 20 vuotta sitten, ei tarvinnut mennä sydänleikkaukseen ja hän parantui. Ajattelin, että Jumala tietää osoitteekin. Ei tarvii Herran työssäkään ilmaa hosua. Saa tehdä levossa tätä työtä. Levossahan mäkin teen, vaikka on paljon työtä. Levossa, levossa. Mun Herra on antanut levon. Ja eihän tämä Ritun työtä ole, eikä Marja-Liisan työtä, eikä tämähän on Herran työtä. Tämän kun tietää, niin silloin voi Herralle puhua asian. Siis, ja sitten Isä meidän rukoissa on Matteus 6 ja 9 siinä. Ja sitten haluaisin sanoa, ihan tämä tuli yöllä, että kaikille teille. Jesaja 43, 18, 9. Älkää entisiä muistelko, älkää menneistä välittäkö. Katso, minä teen uutta. Nyt se puhkeaa taimille. Ettekö sitä huomaa? Niin minä teen tien korpeen, virrat erämaahan. Eikö ihan? Älkää entisiä muistelko! Jeesus on antanut kaiken anteeksi. Ja me saadaan tulla hänen ristinsä juurelle. Me saadaan tunnustaa syntimme, erheemme. Ja miten ihana on se, että kun on maanpäällinen taivas, kun on ehtoollisessa. Minäkin saan Herran armosta julistaa meidän seurakunnassa paimen vetää tilaisuuden ensi tiistaina ehtoolliskokouksessa. Se on taivas maan päällä, kun me saamme kohdata Jeesuksen. Sen takia pyhien yhteys on tärkeää. Älä unohda omaa seurakunnan kokousta. Eihän seurakunnassa kaikki ole aina meidän mielen mukaan. Mutta sitten rakastaa kaukaa, jos on vaikea rakastaa jotakin, niin ei siitä vaan. Jeesuksellakin oli ne omat pestikset, parhaat ystävät. Hänellä oli Pietari, Jaakob ja Johannes. Ja Pietari vielä omassa kirjeessään muistelee sitä kokemusta siellä vuorella. Hän muisteli sitä ilmestysvuorella kokemusta omassa kirjeessä. Hänellä oli kaikki ne opetuslapset, mutta varmasti hänkin kertoi salaisuuksia. Meidän on löydettävä uudelleen Jeesuksen nimessä oleva voima. Taivaan voimalla on ladattu ääriä myöten täyteen virtaan, mutta meillä on monta kertaa oikosulku. Tarvitsemme monenlaista rukousta. Pitkittynyt rukous, paastorukous, itkevä rukous, sanaton rukous, ylistys ja palvonta. Rukous on kaksisuuntaista. Ihminen puhuu Jumalalle ja Jumala puhuu ihmisille. Eikö ihan asia, että rukoillaan ja tehdään työtä ja tuetaan toinen toistamme. Siitä he tuntevat teidät, että teillä on keskinäinen rakkaus ja yhteys. Ja muistakaa meitäkin, kun me lähdetään tuonne Kuopioon ja sitten niin meillä on tapahtumia paljon. Meillä on Seinäjoet ja kaikki tuolla kierrokset sitten lokakuussa. Ja meillä on taiteiden yötapahtuma 22. päivä. Mä oon tilannut sinne 3000 ruusua. Meillä on monena vuonna kolmen sepän patsalla Stockmannin edessä. Siellä jaetaan ja meidän seurakunnan työntekijät tulee kaikki sinne jakamaan niitä ruusuja. Ja Herra puhui minulle, että pitäisi 3000 ruusua evankeliumia. Ihmiset saavat ja siinä on saalen.fi. Ja niin sellainen laitetaan siihen ruusuun ja sitten jaetaan erikielisiä, lentolehtisiä. Ja kuulkaa, kun meillä on monena vuonna ollut tämä tapahtuma. Ja mä tiesin, että lentolehtisten painatus, vaikka on suuri seurakunta, niin se maksaa paljon. Että Herra, anna jostakin oikein niitä kaikenkielisiä, kun siellä on. Niin ajatelkaa, yksi luterilainen rouva soittaa minulle 6 vuotta sitten ja sanoo, että minä olen sairastunut. Ja viime yönä, justiin silloin yöllä mä olin rukoillut, niin hän sanoi, että mulla on auto kuormallinen sulle lentolehtisiä.
että minä menen kohta taivaan kotiin ja Pyhä Henki puhuu, että Ritu Ylipahkala jakaa ne. Ja kuulkaa, niistä on yli puolet jaettu ja me annettu, ne on minulla Saalemin varastossa siellä ja nyt ne lähtee. Siellä on japanin kieltä, ranskan kieltä, saksan kieltä, englannin kieltä, venäjän kieltä, eestin kieltä. Siellä on kaikki. Monta kymmentä eri kieltä. Niin Jumala vastasi rukoukseen, kun evankelista tarvitsi työvälineet. Niin, silloin voi rukoilla. Ja ne tuli lahjaksi ihan tuntemattomat ihmiset, hän tunsi vaan minut, mutta minä en häntä. Ja pojat hakivat ne lentolehtiset. Ja nyt niitä on joka vuosi jaettu ja vielä jää jaettavaksi. Mutta rukoillaan. Nyt noustaan oikein ylös ja rukoillaan. Ja ylös.